Mutta niin. Mä en tiedä oikein minkä kentän mä haluan ottaa, mutta otetaan vaikka nyt toi 9/15 ihmistä. Pääse please. Kiitti. Okei. Mä oon vaikka nyt tämmönen, no katsotaan erilainen hahmo. Vaikka toi. Sitten väreistä mä pystyisin. En halua olla pinkki. Haluan olla tää musta. Plää. Niin. Mä syön tässä vähän moroja. Mun pitää tehdä tehtäviä. Mä olisin halunnut olla murderu. Tai murhaaja. Mitä? Me voitettiin, koska se poistui. Leijäkei. Jos mä haluan olla joku toinen. Mä en tiedä minkä mä haluan ottaa. Haluaisin tän. Mutta kun mulla on tänne, niin mä en saa tästä. Eikö niin? Mun tää puhutaan, niin en saa tätä, kun mun pitää olla tällä ruskea kakka. Eikö siis valkoinen kakka? Mutta tällainen mielellä haluaisin olla. Mutta kunnalle lähetään. Niin. Okei. Sosisku kävi tossa. Niin. Okei, ollaan vähän hiljempaa just. Okei. Pelataan tää matsi. Ei oo tehtäviä. Vähän jännittää. Mitä? Mikä toi tyyli? Okei. Niin tää on peli. Täällä ei oo mitään tehtäviä. Okei. Tää ei sittenkään. Okei.